herättänyt. Kun mä oon itse asiassa tässä just itse asiassa eteisessä vetämässä takki päälle. Joo. Ei oo mitään. Joo, okei. Joo. Okei. Tuliko otettua? Eikö lähde? Oireet saattavat olla pahoinvointia, väsymystä ja turvotusta kasvojen alueella. Liikunta auttaa vaivoihin, mutta niiden hoitoon on myös lääke. Rikollisen hyvää palautusjuomaa Recovery Ballia tarjoillaan tänäkin vuonna Etko Brunssilla. Työmiehen kadun Etko Brunssi. Vapauta itsesi. Etko Brunssi, Etko Brunssi, Etko Brunssi. Etko Brunssi, Etko Brunssi, Etko Brunssi. Etko Brunssi, Etko Brunssi, Etko Brunssi.